Kolmas välierä ottelu takana. KTP jatkoaika voittoa. Aleksi Akpaso. Hieno peli itseltä joukkueelta. Mitkä kommentit ja kommentit ottelusta? Ihan hyvä. Taas tosi hyvät fiilikset. Tärkeä voittaa. Me ollaan aikaisemmin annettu pyrinnä tähän lihan liikaa pisteitä tänään. Vastettiin kova intensiteetille, kolmastettiin kovaa ja haluttiin jäädä se voittoa. Mitkä pelaajan näkökulmasta oli ne elementit tänään, millä se voitto tuli? Mun mielestä oli se, että me pelattiin vaan kovempaa ja haluttiin sitä enemmän. Ja saatiin puolustuksessa ajoittaa ja saatiin tosi hyviä stoppeja. Varmaan aika noudittavaa leijuskoripalloilla. Kyllä, erittäin. Kysyttävää. Jos se niin Ville. Kova ottelu tänään. Joo, oli kyllä. Tiedettiin etukäteen, että ei tule olemaan missä tahansa helppo peli. Ei koettanut tuossa puolustamaan, että on ollut kaksi tosi tiukkaa peliä ja niin poispäin. Että, ennen peliä puhuttiin, että halutaan hallita levypalloja ja niissä valitettavasti tänään hävittiin. Ja ne sai tosi paljon niitä toisia ja kolmansia heittoja ja tipinejä. Siinä olisi pitänyt olla kovempi, niin oltaisiin kyllä varmasti oltu vahvoilla. Sitten toi kurri, että pitäisi taas saada alusta asti paremminkin, se taas pääsee jo. No millä elementillä eteenpäin? No, huomenna reenit ja ei tähän nyt mitään varmaan yllätyksiä tule, että Kotka pelasi aika samalla tavalla kuin aikaisemminkin. Ja, että meidän pitää itse vaan keskittyä siihen omaan peliin ja saada niin kuin se meidän oma hyökkäyspää ja puolustuspää toimimaan. Hyökkäys meillä tuli tänään liikaa sellaisia, että sitten pysytettiin vähän jotain sankarikatkaisuja siinä, niin kun oltiin 10 pinnaa häviöllä. Että kyllä me sieltä sitten kuitenkin tultiin ja loppujen lopuksi ihan joukkuepelillä. Että saataisiin se niin kuin rullaamaan tavalliseen malliin ja sitten puolustuksessa niin pysäytetään se pieni mies pysäytetään ja sitten levyt tietenkin. Kyllä se sillä pitäisi tulla. Kiitoksia. Kysytään. Se on aika hyvin pysäyttänyt sen pienen miehen. No juu, sen verran kun tuomarit et antaa mun siellä kentällä olla, mutta niin se on sitten toinen juttu, että pelataan aina niin kauan kuin saa. No niin, jos se pystyy, niin päästään pelaat suikkuun. Kiitoksia ja seuraavaan osalla. No niin, Sami, tänään voittoja katsoo näitä levareita, niin se oli melkein niin kuin käänteinen edelliseen Tampereen vierailuun, se mistä puhuit silloin. Joo, se oli -14 muistaakseni silloin ja siitä puhuttiin eilen, puhuttiin tänään vielä tästä levypallojen merkityksestä. Puhuttiin siitä henkisestä merkityksestä, että tänään me oltiin jo lähellä varsinaisella pelijältään voittaa, mutta siinä ei vielä ihan riittänyt. En viitti, kun tämä meidän videolle sanoi mitään rumia sanoja, mutta niin vähän housuun lurahti kyllä siinä vaiheessa, kun johdettiinkin. Mutta siinä vaatii kuitenkin voittoa myös joskus vähän tuuriakin sit jatkoajalla pari sellaista 3 pisteen heittoa, että ne olisi ihan yhtä hyvin voinut mennä ohi Matinen Owens, mutta tällä kertaa sisään. Mut isoin muutos siihen kuitenkin, kahteen ekaan peliin meidän puolustuksessa. Että tänään me saatiin jopa muutama stoppi, sillä ihan jopa riiston muodossa. Me vähän muutettiin hyvin vähän tiettyjä asioita. No sit Pieti rupesikin käyttää meidän yhtä palloskriinin puolustusta hienosti taas hyväksi ja oltiinkin vähän peräsjuoksijoita sitten siinä, mutta pystyttiin siihen pieni muutos ja vastaus tekemään. Ja iso asia taas se, että et jaksettiin painaa kuitenkin myös niin kuin korvien välistä. Et kyllähän jos rehellisiä ollaan, niin siinä vaiheessa, kun mennään jatkoajalle ja ollaan hukattu se johto, niin mä en usko, että kauhean moni olisi laittanut meidän puolesta rahoja enää liikoon. Mutta se on hieno näin, ja tämä hieno sarja saa jatkoa torstaina, ja eihän siinä. Pitää olla tosi iloinen, että on tällä kaudella ensimmäinen suomalainen joukko, joka täällä on voittanut. Jos siellä kysytään. Jos ei, niin tiedä tänään taas. Kova ottelu nyt tällä kertaa näitä. Se oli aika hieno matsi. Ja varmaan mä luulen, että ei vaikka pyrintö hävisi, niin kukaan ainakaan muuta tuu rahaa ja pyytään takaisin. Tässä on kaksi huippukovaa joukkuetta vastakkain. Ja se on niin huipputaitavia yksilöitä ja tästä se on niin pienistä asioista kiinni, mutta tietenkin mun mielestä on varmaan niin se, että 3 matsia pelataan kaksi, on aika oikeudenmukainen tulos. Ja tietysti se on niin meille kova henkinen paikka, että oli 2-0 ja ollaan kotona. Sitten homma oli niin omissa käsissä kotimatsissa, mutta toisaalta ei se niin kuin mä sanoin tuossa matsin jälkeen pojille, että matka on vielä pitkä. Että jos molemmat joukkueet haluaa voittaa Suomen mestaruuden ja
Ja tota, silloin kun, ja jos ei tule vastoinkäymisiä, niin silloin joukkueella on vaikea kasvaa. Ja tässä on tämä niin hieno mahdollisuus meille taas kasvaa tätä tämä tappio. Sillä tavalla voi olla niin kuin, okay, tietysti kauden jälkeen, kun ollaan sitten viisaampi, mutta tämä voi olla meille joko hyödyllinenkin lopputulos, jos osataan käsitellä tämä oikein. Mutta itse pelistä, niin tota, Kotka pelasi tänään upean puolustusmatsin. Eli se sai meidät, niin kuin, meidän palloliikkeen pysähtymään. Ja tota, siellä oli jotain muutamia match-uppeja, missä me ei olisi pitänyt pärjätä, mutta tänään Kotka pärjäsi 1-1 hienosti. Ja tota, sai meidät ulos omasta pelistä. Ja tota, me ei niin tänään hirveän huonosti puolustettu. Aina on vaan toi Kari päästi sitten muutaman kerran sen leipäliike tekemään, mutta se on aika hankala, se on aika taitava kaveri. Kun sä teet yhden puolustusvirheen, niin se maksaa aika usein. Niin kuin, se maksaa usein jotain. Se on monesti 3 pistettä tai sitten se on ajoja. Ja periaatteessa me saatiin monta kertaa se ottaa niitä heittoja, kun haluttiin, mutta ei oltu tänään ihan riittävän hyviä siinä. Mutta tota, musta tässä niinku, mitä meidän pitää jäädä taskuun tästä matsista, niin me oltiin aika vaikeuksissa siinä 4. erän lopussa. Ja musta se oli upea nousu jatkoajalle. Ja tota, saatiin niinku vielä tämä aito mahdollisuus voittaa. Ja jatkoon saatiin muutamia hyviä heittoja, että näin ei pistetty niitä koriin. Joskus oltaisiin voitu laittaa sitten taas. Taas Kotka laittoi hyökkäyseen lopussa kättä vastaan ja vielä sitten 2 kertaa pallon toisen rautojen kautta koriin. Ja se on se heitto, mitä me halutaan Kotka ottaa, ja jos on riittävän kova ajan, niin se pistää sen koriin ja silloin saat sen voiton. Ei tässä niinku sen ihmeellisempää. Että hyvä matsi ja kiva olla mukana tällaisessa tapahtumassa. No, sarja jatkuu ja odotettuissa lisää kiihkeitä tapahtumia. Sarja jatkuu, ei tässä 3 voittoa pitää ottaa. Ja en mä usko, että niin etukäteen kun tähän sarjaan lähtiin, niin tota, ei kukaan varmaan odottanut, että me 3-0 tätä vietiin. Mutta oltaisiin viety. 2-1 on ihan hyvä tilanne 3 pelin jälkeen, noin hyvää joukkuetta vastaan. Ja nyt on mukava mennä Karhuvuoreen. Tässä on niin 2 salia, jossa on huippukova tunnelma. Ja tota, tietysti kyllä me ennen matsia alkoi sanoa meidän pelaajille, että lupasiksi vaan se, kun mä sanoin, että se joukkue, joka voittaa tänään levypallot, voittaa matsin. Ja tietysti se, kun ei se ole, siellä oli tänään ihan selkeitä 1-1 tilanteita, missä Kotka sai vaan toisen heiton ja pisti vielä siitä leijätin koriin. Mutta tietysti monesti levypallo on myös seuraus muusta tekemisestä, mutta kyllä tänään, niin, jos tämä oli niinku varsinaiselle pelijalalla niin yhden pallonhallinnan peli, niin kyllä minusta Kotka sai 3-4 pallonhallintaa, jotka me olisi pitänyt vaan miestä vastaan hoitaa. Ja ei oltu riittävän kovia. Samanlaisia levypallon haasteita meillä tuli tuolla Baltian liigassa ja joka kerta sen jälkeen me oltiin vähän kovempi levypallon joukkue seuraavassa matsissa. Ja näin mä oletan, että meillekin käy. Voi olla, että Kotka tekee samaa ja se tarkoittaa, että siitä tulee vielä kovempi peli. Sami, mitä tästä jäi käteen ottelusta, niin kun olet 3 ottelua tästä ottelusta, miten tästä eteenpäin seuraavaa ottelua? No se jäi käteen, että just niin kuin Pieti puhui levypallon pelaamisesta, niin kyllähän nyt kun katsoo meidän hyökkäyslevypallon määrää, että Aleksi Akvaso 3, joka oli tänään oikeastaan yksi iso tekijä, miksi me voitettiin, niin Ryan Ayers 5 hyökkäys levypalloa, eli 2-3 paikoilta tultiin hakemaan niitä. Se, että ne pienet muutokset toimi, mutta toimiiko ne yli huomenna, niin siihen taas mun pitää keksiä vastaus ja pelaajan kanssa huomenna. Entäs siinä? Taas tuijotellaan vähän klippejä ja vähän hölkötellään tämän päivän rasituksia pois, että ei tässä nyt mitään ihmeellisyyksiä varmasti välissä. Normirutiineja. Kysytään. Jos ei, kiitoksia herralle valmentajille ja onnea seuraavalle.